No niin, morjesta taas. Eli tää on tää nyt meidän uusi kanava. Eli tämä Salamit pelaa. Eli täällä on Salamipizza, eli minä. Sit Salami, eli supervideomies. Sitten Matomies on täällä myös meidän kanssa pelailemassa. Eli tää kanava nyt lähtee tästä sitten käyntiin. Eli kanavalle on nyt tiedossa jotain pelejä ja jossain vaiheessa ehkä jotain semmoista vlogia tai sellaista. Joo. Eli tää nyt oli tämmönen morjes.